Mites Pekka, sulla on myös autourheiluuraa takana. Sä oot tosi paljon ollut mukana tässä Kyllä. ähtäriurheiluautoilijoiden systeemissä tällä. Kerro muutamalla sanalla siitä. Milloin tämä lähti kaikki? Se lähti. Mikähän vuosiluku, en minä muista. 60-luvulla ainakin. 60-luvun. Hetkinen. 60. Joo. Mistä kaikki saa alkunsa? Kantalan sorvaamo. Joo. Sä olit tuttu Kantalan veljeksien kanssa. Joo. No, ajoitko itse vai olitko sä täällä huoltopuolella vai vai mi? Huolto. Joo. En ajanut itse. Joo. Mutta olin kiinnostunut autourheilusta. Kyllä. Sä olit sitten, oliko se niin kuin Kantalan autojen huollossa aina mukana vai, joo. Vai, joo. Oliko se jokamiesluokkaa aina vai oliko jotakin muuta? Se oli jokamiesluokkaa. Joo. Entä rallipuoli? No, sitten siirryin rallipuoleen. Joo, ja sielläkö olit myöskin Kantalan huoltojoukoissa? No ei Kantala, ei rallia. Jaa, vaan... Mutta sitten kun Niemenmaa tuli porukkaan, niin siirryttiin ralliin, rallikrossiin ja kaikki, ja jykylät ja muut. Ja kun... No niin, kyllä. No mikä on mieleen jäävin sattumus sitten täältä autourheiluuralta, missä olet ollut niin kuin mukana? Suonenjoella. Mitä siellä tapahtui? Siinä tapahtui semmoinen homma. Mä istuin siellä penkalla. Niin. Ja kaksi autoa ne otti näin. Kosketuksen. Niin. Ja siihen penkkaan. Ja sieltä katon sepelin pala. Niin. Keskelle ottaa. Eläny. Kyllä. No kaikenlaista sattuja tapahtuu. Sattuu. Se on jäänyt niin mieleen. Kato, kun verta rupesi tippumaan, kun vaikka istuu ja katsoo seuraavaa kisaa. Joo. Mutta siitä ei sen vakavimpaa sitten seurannut. No tikkiä. Joo. Onko Arpi vieläkin näkyvissä? Ei se. Joo, en mennyt umpeen jo. Joo, kyllä. No siinä saattaa olla hengenlähtökin lähellä, jos yhtään isompi kivi ei ollut niin murikka. Niin... No jos on ollut kuution kivi. Ei sekään ole hyvä. No ei kai se muun päähän mitään osaa. Selvä, kiitoksia.